Hei, olen Harri Moisio, entinen Turun poika ja pitkän linjan TPS-fani. Sain OP Turun seudulta pestin toimia tunnettujen turkulaisten kyytipoikana. Kulkuvälineenä tietysti OP-kulkupalvelun kautta vuokrattu hybridi. Jännä nähdä, ketkä hyppäävät kyytiin. Jaha, hyvää päivää. Tervehdys, tervehdys. Tervehdys, moi. Moi. Hausko nähdä, moi. Moi. Ja Mikko. Moi. Terve, moi. Täällä näin. Lähdetäänkö ajelulle? Eiköhän, joo. Mitäs tärkeitä tämmöiset vihreät arvot sulle autoilussa on sitten? Jokainen vihreä teko, esimerkiksi hybridiauto, on niin oikeasti kannatettava mun mielestä. Kyllä, seuraavaksi voitaisiin esimerkiksi harkita, että ostaisi. Voitaisiin. Niin. Kyllä. Tämä oli tämä entinen jyrähtelijä, tämä valtiosihteeri, tämä Raimo Sailas. Hän oli Kauppalehdessä haastattelussa, nyt hän on siis ollut eläkkeellä. Niin nuori toimittaja kysyi, että pitääkö nuorison olla huolissaan omista eläkkeistään, niin Saleksella oli hyvä vastaus. Eläkejärjestelmää voi aina muuttaa. Jos minä olisin nuori, olisin huolissani ilmastonmuutoksesta. Tämä oli kyllä. Joo, kyllä jokainen isompi teko, mitä on varmaan just autoilu, sitten lentely. Joo, ja totta. Ehkä talojen lämmitysjärjestelmät. Naudanlihan syömi. Naudanlihan syönti. Niin pitäisi itse asiassa me voitaisiin siirtyä semmoiseen diktatuuriin, että meidät määrättäisiin tekemään nämä muutokset. Onko se jo Harri kasvissyöjä? Mä en ole kasvissyöjä, mä joudun tunnustamaan, että. En mäkään kyllä ihan täysin, joo. Mutta yritän olla enemmän ja enemmän. No niin, no kyllä mullakin vähän sama, että siis en todellakaan vierasta kasvisruokaa, että mä en ole mikään tämmöinen niin kuin periaatteellinen kokolihaa syövä heteromies. Olen toki osaksi sitäkin, mutta en vierasta kasvissyöntiä millään tavalla. Että. Ja tosiaan se maidonjuonti, jota ei sinänsä niin kuin ihan muisteta lihan rinnalle laittaa pahaksi, niin on paha, kun siihen liittyy ne nautojen päästöt. Niin. Vähän niin kuin autojen ja nautojen päästöt. Siis kyllä autojuttu on. Meillä on niin hybridiauto ja pitäisikö meillä olla hybridinauto? No nyt me joka tapauksessa ollaan menossa Gatorade Centerille jääkiekkopeliin. Se tiedetään, että Mikko on kova lätkämies, ollut Tepsin hallituksessakin, mutta mitäs niin sinä? Kato, siis mähän olen turkulainen, mutta mä oon niin oikeasti tamperelainen. Oikeasti tamperelainen, mutta kuitenkin niin turkulainen. Kyllä. Ja Tampereellahan on siis, sehän on kuuluisa kaupunki, kuuluisampi ehkä kuin moni muu. On, niin, on. Kyllä, siellä on Tappara ja Ilves. On siis todellakin. Mutta sitten minusta on tullut tepsiläinen ja se johtuu siitä, että A, paitsi asun Turussa, niin B, poikamme on pelannut monta vuotta niin, jääkiekkoa. Totta, ja kyllä mä olin aika intohimoinen, vai mitä Mikko? Kyllä. Kyllä. Niin joo, tää muuten aina puhutaan, että pitää olla hyvä häviäjä, mutta voiko olla niin kuin huono voittaja? Varmasti voi. Meillähän on se mahtava legendaarinen kokemus, muistatko Mikko sen yhden kirkkonumeron pelin, missä oli enemmän. Se on enemmän jäähyminuutteja kuin peliminuutteja. Ja keskimäärin kolme pelaajaa, siis on keskimäärin kolme pelaajaa. Oli koko ajan, kentällä, koko matsin ajan. Ja matsin lopuksi kutsuttiin poliisit. Joo. Niin, ai tällainen? Kyllä. No niin, ystävät, olemme päässeet perille turvallisesti. Kiitos kyydistä. Kiitoksia seurasta, hauskasta juttutuokiosta ja mukavaa peli-iltaa. Moikka. Moi.